Kirsi, pitkän linjan yleislääkäri ja Lapissa on omassa virassaan. Nyt on ollut 4 kuukautta täällä Harjavallassa töissä erikoistumiseeni liittyen ja erikoistun yleislääketieteeseen. Ja siitä 4 kuukaudesta 2 kuukautta olin mukana tuossa kesäkoulun toiminnassa ja koin, että siitä oli erinomainen hyöty. Toki koin, että seniorituki on ollut vahva koko ajan. Täällä ohjausta on saanut paljon ja kesäkoulun aikana se oli kyllä ihan tosi hyvää. Ja sen lisäksi mä koin, että suuri hyöty oli siitä, että kerran viikossa oli luentoja, jotka oli todella semmoisia hyödyllisiä ja tiiviitä pakkauksia semmoisista aiheista, jotka helpotti ihan sitä arkityöntekoa täällä. Ja sitten siellä omassa virassa perusterveydenhuollossa. Yleislääkärille on suureksi avuksi ymmärtää psykiatriaa paremmin. Ei pelkästään sen takia, että hoidettaisiin psykiatrisia potilaita psykiatrisissa ongelmissa, vaan ne potilaat, joilla on vaikka psykiatrisia diagnooseja, tulee hoidettaa somaattisia vaivojansa meillä. Tai vaikka ihminen, jolla on persoonallisuushäiriö, niin kulkee paljonkin somaattisissa päivystyksissä ja hoidettamassa kaiken näköisiä ongelmiansa, niin heidän ymmärtäminen, paremmin ymmärtämisekseen niin on hyötyä psykiatriasta.